Tervehdys vaan kaikki katsojat. Mun nimi on Pasi Tuike Kalastusopas Savosta. Tänään ollaan täällä Lundboats Finlandin tiloissa Lohjalla ja esitellään vähän tämmönen toisenlainen vene, mitä tuossa edellisessä videossa, eli vähän tämmöistä pienempää versiota ja ehkä enemmän perheveneiksi, mutta myös kalastajalle sopiva paatti, eli Lundin Furi 1625 XL ja SS. Tätä samaa venettähän saa Sport-mallina sekä Pilleri-mallina. Niistä hetken päästä lisää. 495 pitkä, 203 leveä, painaa noin 390 kiloa, pelkkä runko. Moottori, mulla on 60 tässä, mikä on tässä Furi XL:ssä, niin on se suurin mahdollinen ja sallittu, niin tämän moottorin kanssa pelkkä vene painaa noin 500 kiloa. Eli pystyy ihan hyvin vetämään perus henkilöautolla sikäli kun auton massat antaa asiassa myöden. Jees, eli nyt ollaan tässä 1625 Furin sisätiloissa, ja niin kuin tosiaan äsken mainitsin, niin tätä kyseistä mallia saa tuplapulpettina ja sporttina, jolloin tähän tulee tämmönen välitila, mistä pääsee kävelemään keulaan ja tämmönen walkthrough-systeemi. Sekä sitten ilman tätä pulpettia, jolloin venettä ohjataan vapaa-ohjauksella, eli moottori on silloin tillerimoottori. Veneessä on ruuhtinallisesti tilaa liikkua, olla, kulkea. Sisätilat tässäkin on koko matto, eli täällä on tämmönen synteettinen matto, joka on helppo pitää puhtaana. Täällä on ollut 2 kautta käytössä tää vene, ja tämän kauden jäljiltä tätä ei ole pesty, ja tää ei todellakaan kauhean törkyseltä näytä. Ja kuitenkin tässäkin on jonkun verran kaloja käynyt ja perattukin. Sen lisäksi veneen penkeistä, niin mulla on tämmöiset ProRider penkit, mitkä on pikkusen enemmän muotoiltu. Ja kuljettajan penkki tässä Furi XL:ssä on ainoa, joka on kiinteä. Muut pystyy irrottelemaan ja on tämmönen aina Lundin tavaramerkki. Eli veneessä pystyy penkin paikkoja siirtämään. Sen lisäksi nämä kaikki ilmajousitettu nämä kakkarat, eli kovemmassakin käytössä ja kovemmassakin kelissä, niin täällä on aika miellyttävä pompotella. Ja tämmönen vanha selkävaivainen äijäkin, niin se naatiskelee näissä penkeissä, kun ei ole illalla selkä kipeä. Sen verran voisi mennä tästä eteenpäin niin säilytystiloihin, mitä tässä on varsin mukavasti. Etupäässä 3 erillistä kannen alle piilotettua säilytysluukkua sekä 60 litran kiertovesisumppu, jossa on hapetin ja automaattisesti vaihtuva vesi. Eli tässä on näitä säilytystiloja, mitä tässä Furi XL:ssä antaa keulassa. Eli täällä on kaksi isompaa luukkua, mihin mahtuu kummasti tavaraa. Eli mullakin normisti näissä luukuissa on niin, että vuokravene kamat pakolliset on toisessa. Ja esimerkiksi ahvenen kuhan hauenkalastuksessa käytettävä välineistö, varusteet, jikit ynnä muut on toisessa. Ja tänne perusjikilaatikoita niin reilu 20 mahtuu heittämällä, ei ole mikään ongelma. Sen lisäksi keskimmäiseen luukkuun on akkutelineet keulamoottori varten, eli mulla tässä on käytössä Motorguiden keulamoottori, joka nyt on talvisäilytyksen takia keulasta irti. Tupla-akut mahtuu helposti ja silti jää vielä etupäähänkin tälle tilaa, eli sinne saatais hyvinkin vielä lisää tavaraa, jos näin kokisi. Sitten tosiaan tää sumppu, mikä tässä on 60 litraa, on vetoisuus. Ja sinne nappia painamalla niin vesi tulee täältä piilosta, heittää vettä tonne. Ja se voidaan laittaa niin, että se pumppaa jatkuvasti tuolta takatuhdon kautta vettä sisään. Tai sitten niin, että se automatiikki vaihtaa sitä noin 5 minuutin välein, se lykkää sinne noin 30 sekuntia lisää vettä. Sen lisäksi kun tuonne putken päähän kiertää varovasti tämmöisen muovipropun, niin siitä tulee hapetin, jolloin se rikkoo sen vesisuihkun ja hapettaa tuota vettä tuolla. Kalat säilyy tosi mainiosti päivän siellä. Jos on esimerkiksi pientä kalaa, haluaa heitellä ne pois, tai ylimääräiset kalat ylipäätään, niin ne säilyy siellä sit siihen hetken asti hengissä, että päättää, että päästäänkö ne takaisin vapauteen vai pistetäänkö ne sitten eräksi pöydälle. Aivan loistava, mitä todellakin monetkin kalamiehet kaipaa, ja Lundissahan se löytyy vakiovarusteena. Yes, ja jatketaan säilytystiloista, eli Lundit on suunniteltu kalastajille, ja ne on kalastajat suunnitellut, niin tässäkin mallissa, niin tässä on tämmöinen vapatelinen, vapasäilytyslaatikko, joka on täällä kannen alla. Ja täällä on tämmöiset
pienet ilman jouset tai pumput, jotka nostaa tai ne pitää kiinni. Tää on lukittava, jolloin sä voit ihan huolettomana jättää virvelit säilöön. 6 kappaletta menee keppejä tonne ja 8 jalkaa, eli 2,4 metrisiä, niin mahtuu varsin näppärästi. Ja ne ei häiritse millään tavalla kalastamista, ja sitten taas kun tullaan, tai ajelua ja olemista, sitten tullaan kalapaikoille, niin ei muuta kuin luukku ylös ja vavat haltuun täältä. Siellä on myös toi takavalo tolppa tai mikä nyt ikinä onkaan, niin on myös tuo säilössä ja sillä on omat telineet sinne, mahtuu mainiosti olemaan. Sen lisäksi vapojen alle pystyy myös laittamaan jigilaatikoita ynnä muuta tavaraa säilytykseen, eli säilytystilaa todella riittää. Jees! Sitten jatketaan tästä takatilasta, mikä tässä Puri XL:ssä on tosi mahtava. Eli mulla on tässä lisävarusteena tämmönen heittotaso ja täällä on tämmönen ilmajousutettu heittojakkara. Niin tässä on hyvä miettiä sitten, että kun sen päivän seisoo veneessä normaalisti, niin täällä sä voit istua ja virpoa. Ja sitten jos on useampi tyyppi kyydissä tai lähdetään esimerkiksi perheen kanssa, jolloin on ne lapset mukana, eikä ole tarvetta tälle heittotasolle, niin tää jakkara voidaan silloin jättää himaan. Tää heittotaso kääntyy näppärästi 2 nahkarengaksi, jolloin tää on äärettömän miellyttävä istuskella ja ajella matkaa. Pukitelineet löytyy. Ja sitten kun tämä laitetaan kiinni ja kurvataan tänne alle, niin täältä löytyy akku moottorille sekä 45 litran bensatankki plus säilytystilaa. Mulla on tässä on paikka, missä on akku taakse tulevalle sähkömoottorille. On ylimääräisenä siinä. Tilaa riittää varsin mukavasti. Ja nämä on ainakin niinku lastenvuosiossa ollut nämä takajakkarat, niin nämä on ollut sitä suurinta huutoa, jos halutaan veneilemään lähteä. Suosittelen lämpimästi, jos Puri XL:n ottaa, niin tämä pikku lisäys tähän. Sitten jos lähdetään sen elämänkumppanin kanssa keskenään ja itse haluaa esimerkiksi virpottua keulassa, niin pistetään tää nippuun, käännetään tämä takaisin heittotasoksi ja mami tuohon ottamaan aurinkoa ja helmaan itsensä aurinkoöljyyn. Naisväki pitää tästä yllättäen myös. Tuossa Puri XL:ssä kuskin paikka nimenomaan tässä Sightsteering-mallissa eli SS-mallissa, niin tämä kuskin paikkahan on äärettömän miellyttävä istuskella. Jakkara kääntyy, tässä voi pyöriä, jutella, seurustella. Mullakin tähän kuuluu pressu, joka on säilytyksessä ja kuljetuksessa normaalisti niitä veneen päällä. Nyt moni varmaan miettii, että millä tavalla, siinähän on tuulilasi, niin niinhän siinä on tuulilasi, mutta tää on 3 tämmöisellä pikaklipsillä tää tuulilasi kiinni. Ja näin se on kuljetusta varten valmis. Sen lisäksi täällä on ohjauspaneelissa, nyt ei ole kaikua paikassa, mutta noin sivuun. Täällä on tämmönen ohjauspaneeli, missä on mastervirta. Ups, heijaa, katoppas kun joku on asentanut lundiin tämmöiset lisävalot. Nämä eivät siis kuulu tähän alkuperäisesti, mutta tonne on laitettu LED-kisko, että tää pystyy pimeässä myös operoimaan. Eli masterpoveri, sitten on navigation lights, eli pystytään laittamaan ajovalot tai navigaatiovalot päälle. Sitten on toi sumpun hapetin, pilssipumppu ja sitten on näitä ylimääräisiä interior lightsia ja muuta. Ja sen taakse mä oon esimerkiksi laittanut nämä lisävalot tähän itselleni. Mutta tämä kuskin paikka on semmoinen aika haluttu, jos mä itse tässä istun, niin tässä aika moni päivystää ja ihmettelee tätä Lundin ohjaamoa. 12 voltin plugi tuolla, kännykät ynnä muut latautuu näppärästi ajossa. Ylimääräisiä tuokkeita löytyy. Ei ole asiaa, mitä tähän just tällä hetkellä kaipaisi. Eli mun Lundi liikkuu alutrailerin kärryllä, jarrullisella kärryllä eli 1,50 tonnin kärryllä. Se mikä tästä alutrailerista tekee todennäköisesti Suomen parhaan kärryn on se, että tää on alumiinista täysin valmistettu ja tää on todella kevyt. Eli tää mun jarrullinen vankkuri painaa 195 kiloa. Ja tässä on täysin vesitiivit ledit,
renkaissa vesitiivit navat, eli ihan huoletta voi tuppia meren tämän paketin tai järveen. Ei ole ongelma ollut kertoakaan, ja tämäkin on kuitenkin kymmeniä kertoja hukutettu tämä paketti. Ja vielä navat pelittää ja valot pelittää. Sen lisäksi veneen hinaamisesta trailerin päälle huolen pitää Warrior Ninja sähkövinssi, joka toimii sekä kaukosäädöllä, langattomalla kaukosäädöllä että langallisella kaukosäädöllä. Ja voin sanoa, että on herättänyt kyllä rannassa kysymysmerkkiä, kun herra istuu kuskin paikalla ja vene liikkuu pikkuhiljaa itsekseen trailerin päällä, niin se langaton kaukosäädin on kyllä melkoinen helmi. Eli hifistellään, niin hifistellään sitten täysin. Näillä mennään.